Huomenta. Tämmöisistä maisemista herättiin tänään. 4 tuntia nukuttiin viime yönä. Tänne oli aikamoinen matka. 8 tuntia ajettiin. Mut kyllä kannatti. Tuolla hämöttää isovalkeinen ja sinne on istutettu kirjolohia. Niin Masa meinaa ottaa luvat ja vähän koittaa perholla, että jos sieltä saatais juhannuskalat. Tää on tämmönen asuntovaunualue. Tää on Metsähallituksen juttuja. Eli tää on Peurajärven retkeilyalue tai virkistysalue. Täällä on mukavuudet. Ja sitten täällä on yksi vaunu. Tossa oli semmonen valkoinen Audi, kun me tultiin, mutta nyt se on häipynyt johonkin. Täällä on muitakin kalastuskohteita. Ehkä se on startannut johonkin. Tai sitten se on mennyt vaikka kauppaan. Mut vau. Meillä on loma.